Yksi valokuva, mikä oli otettu minusta. Mä katsoin, että ihan hirveän näköinen nainen. Ja sitten ihan seuraavan aamun Sanomalehdessä oli tämä Extravagancen aloitusilmoitus, että haluatko pudottaa painoa. Mä menin saman tien koneelle ja se oli siinä. Ja miksi sille Extravagance, niin se, että se tarjosi niin paljon muutakin kuin se pelkän painon pudotuksen. Eli siinä on tämä kuntosalilla käyminen ja liikunta ja kaikki tämmöinen henkilökohtaiset nämä terveyskonsultit ja ravintoneuvontaa ja kaikki. Se oli niin kokonaisvaltainen paketti, että se innosti lähtemään mukaan. Semmoinen energia, eli jakso paljon enemmän ja sitten vielä se, että kun paino putosi niin nopeasti, niin se niinku kannusti jaksamaan ja jatkamaan. Kaikkein suurin muutos tietysti on ollut siinä syömisessä ja sen ruokailun rakentamisessa, ettei ole niin ennen aikaisemmin ajatellut, että kuinka useasti täytyy syödä ja sitten ettei niin liikaa saa jättää rasvoja ja hiilareita pois. Eli ne on niin nopeuttanut sitä painon pudotusta. Ja noudattamalla näitä Extravagancen hyviä ohjeita, niin se on ollut niin se pointti, mikä on ollut mulle tärkeää. Vaatekoko nyt ainakin koosta 50, koko on 36-38. Ja sitten tosiaan tämä liikunnan lisääntyminen ja kuntosalilla käyminen. Ja sitten se, mitä haluan Extravagancesta sanoa, niin kiitos. Olen vahva ihminen, mutta yksin en olisi onnistunut.